tää semmonen kappale kuin Johnny B. Good. Tää ei oo se alkuperäinen versio, kyllä sekin ehkä esitetään tässä vielä, mutta tää on semmonen kappale, missä on vaan sanat otettu tästä ikiviimeistä rockista. Sävel on otettu sitten muualle. Down to Louisiana, goes to New Orleans. They're back to pizza, boots, and on the evergreens. They're soon and all cat, never let move. But here's the country boy named Johnny B. Good, who never ever let the reader write so well. Like a good air guitar, like a ringing a bell. Go, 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 Johnny, go, go, Johnny B. Good. He used to carry his guitar in on his side, as if he did the tree by the railroad track. Oh, engineering the train. Strong with the rhythm that drives the thing. People passing by, they would stop and say, oh, why, but a little Johnny boy could they go, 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 Johnny, go, go, Johnny be good. His smile tells us that you will be a man, and you will be the leader of the big old band. Many people coming from miles around to hear the messages till the sun goes down. Maybe someday they will be in line and say, Johnny be good tonight. Kappale nimeltä Teach Your Children. Se on näin koulussa erittäin ajankohtainen. Minä sanotaan, että dessuttolikaan, että opettakaa lapsianne, että tietenkin, että tulisi paremmin maailmaan. Mutta sanotaan myöskin, että lapset opettakaa vanhempia, eli opettajia. Who are on the road must have a code.
Arvoisa juhlaväki, kuten äskeisestä spiikkauksesta kävi ilmi, ohjelmassa on painovirhe, siis tämä yhtyeen nimi ei ole Entiset oppilaat, vaan Sekameteli. Ja itse eletyn oikeudella, niin kuin me kaikki, uskallan nyt muistella hieman tämän yhtyeen syntyhistoriaa ja huikeaa urakehitystä. Yhtye sai itse asiassa alkunsa siitä, kun Naskalin Antti tuli meille vuonna 1980 syyslukukaudella musiikin opettajaksi yläasteelle ja lukioon. Meitä oli joukko lukion oppilaita, jotka sitten musiikin tunnin jälkeen aluksi jäivät musiikkiluokkaan jutustelemaan opettajan kanssa ja oppilaiden keskustelemaan musiikista. Ja se oli silloin tietenkin helppoa. Antti oli opiskelija siihen aikaan ja muun muassa tarina kertoo, että se Muuramesta tuli joku käymään ja samaisen musiikkiluokkaan ja kysyi, kuka teistä on sitten se opettaja. Ja siitä sitten alettiin pikkuhiljaa sitten keskustelun lisäksi musisoida yhdessä ja väritunnit venyivät sitten hyppytunneiksi ja opettajat muistaa sen kiusallisen piirteen, että ne, jotka olivat Sekametelissä mukana siihen aikaan, tuppasivat myöhästymään tunneilta yleensä hyvinkin paljon. No, siitä sitten Sekameteli itse asiassa ei ole mikään yksittäinen yhtye, vaan se on oikeastaan, voi ajatella, että se oli siihen aikaan projekti. Siinä mielessä projekti, että kutakin esiintymistilannetta varten ja lähes kutakin esitettävää kappaletta varten yhtye koottiin aina uudestaan ja erilaisessa muodossa. Välillä soitettiin pelkästään soittimilla, yleensä kuitenkin laulu muodosti olennaisen elementin näistä esityksistä. Ja yhtyeen ura alkoi saada pikkuhiljaa mainetta ympäri Keski-Suomea. Kävimme monilla kouluilla esiintymässä ja oikeastaan voi sanoa, että tämmöinen huipentuma oli nuorison taidetapahtuma vuonna 1984. Taisi olla kevättalvella 1984, jolloin Keski-Suomen nuorison taidetapahtumaan Sekameteli osallistui 4 joukkueen voimin. Tosin me emme voineet käyttää tietenkään samaa nimeä kaikissa näissä ryhmissä, vaan meillä oli Jats-yhtye, Jaskaa, Oksetti, vai Oktetti? Muisti hieman horjunut tässä suhteessa kyllä. Sitten oli mieskvartetti nimeltä Falskiveikot. Se tuli sen aikaiselle oppilaalle erittäin tutuksi. Muistan elävästi sen, kun aina Antti Naskalin aamunavaus vuorossa, niin tulimme esiintymään tänne ja laulamme noin 2 vuoden ajan saman laulun. Ja ensimmäinen reaktio tietysti oppilaista oli, ei kai taas. Ja sen laulun nimi oli se laulu, joka kertoi heinäsirkasta, eli se ei liittynyt koulunkäyntiin millään lailla sen laulun sinänsä. Sitten oli varsinainen Sekameteli, jolla tähän kyseiseen nuorison taidetapahtumaan osallistuimme kansanmusiikkisarjaan. Siinä oli sitten myöskin instrumenttia mukana ja laulu erittäin keskeisellä sijalla.
No sitten jätettiin instrumenttiveijarit pois ja osallistuttiin Korpilahden lukion kuorona ja lauloimme madrikaaleja, silloin tämmöistä vanhaa musiikkia, joka nyt on tullut hyvin muodikkaaksi. Itse asiassa mä niin kuin uskallan kyllä olla rehellinen sanoessani, että sangin monella musiikin alueella silloin aikaamme edellä. Esimerkiksi kansanmusiikkisarjassa, jossa olimme siis Sekameteli-nimellä, niin voitimme sen sitten valtakunnallisen taidetapahtuman, nuorison taidetapahtuman sillä yhtyeellä, ja taaksemme jäivät muun muassa sitten mainetta saanut ehkä niin hyvä lauluyhtye kuin Sekameteli, mutta kuitenkin hyvänä yhtyönä tunnettu Värttinä. Ja myöskin kyseisessä taidetapahtumassa niin ensimmäisen palkinnon, tässä valtakunnallisessa tapahtumassa ensimmäisen palkinnon sai sitten myöskin tämä Korpilahden lukion kuoro, joka siis silloin keskittyy esittämään vanhaa musiikkia, joka nyt sitten on muodikasta. Ja sitten valitettavasti mä emme siihen loppukilpaille, siihen valtakunnalliseen taidetapahtumaan päässyt enää muilla yhtyeillä, koska silloin Jämsässä oli se Keski-Suomen kilpailu ja ne eivät enää kehdänneet laittaa meitä. Ne huomasivat, että samat heput aina hurraa jatkoon pääsyn yhteydessä. Ne eivät enää kehdänneet lähettää sitten falskiveikkoja, vaikka se voittikin oman sarjansa silloin aikoinaan. Ja Jaska Auktetti myöskin pärjäsi vallan mainiosti. Eli nämä muutamat sanat tästä historiasta. Nyt palaamme käytännön toimin tähän historiaan käsiksi kahden kappaleen voimin, jotka ovat tämmöisiä palasia yhteiseltä laulutaipaleeltamme ja soittotaipaleeltamme. Ja ensimmäinen laulu on Kuinka ollakaan, Teach Your Children, joka siis kertoo siitä, että miten vanhempien pitää kuunnella lapsia ja päinvastoin tietenkin. Ja nyt tässä kun on aikaa kulunut, niin sitä on rooli jokaisella meillä laulajallakin henkilökohtaisesti vaihtunut tähän marmattajan sijasta tähän marmatusta kuuntelevaan rooliin. Siis Teach Your Children. Lausumisvirheet ovat erittäin hyvin muistissa. Seuraava laulu ei toivottavasti kerro kasvatuksesta, vaan ehkä sen aikaisen nuorison sydänsuruista ja erittäin vaikeallisesta muotiin liittyvästä ongelmasta. Nimittäin siihen aikaan ei ollut tapana käyttää hattua. Ja silloin oli opettajat hyvinkin
ankaralla kädellä muistuttivat varsinkin talvipakkasella, että hatun käyttäminen on erittäin hyödyllistä. Siitä kiitos teille. Ja tämän aasinsillan kautta voinkin sanoa, että seuraava laulu siis kertoo hatusta ja All Around My Hat.